että no, esittelen itseäni energiatehokkuutta Espoossa. Tähän kaksikielisyyteen tavalla, että on rinnakkaiset luokat ruotsinkielisiä ja suomenkielisiä, niin jos sitä opetusta ei tapahdu kummallakin kielellä kummallekin, niin siinä itse asiassa hyvin helposti käy niin, että se valtakieli hallitsee esimerkiksi välitunnilla, jolloin ruotsinkieliset oppii kyllä suomea, mutta suomenkieliset ei todellakaan välttämättä oppii ruotsia. Tämä on ihan niin kuin käytäntöön pohjautunut, kun lapset on ruotsinkielisessä päiväkodissa, niin siellä kuulee todella paljon se pihalla suomea, ja siinä käy niin kuin johonkin väistämättä niin päin, kun suomi on valtakieli. Tosiaan ne ruotsinkieliset omaksuu sitä suomea, mutta ei valitettavasti toisinta. Se on hirveän tärkeää, että siinä opetuksessa oikeasti silloin on sisältöä kummallinen kieli. Koska se pelkästään se interaktio yleensä vaan väistämättä johtaa siihen, että se valtakieli jostain syystä ottaa sen hallitsemaan asian, mikä on tietysti juuri se, mitä ruotsinkieliset pelkää tässä tapauksessa. Eli se opetus on ratkaisevassa asemassa. Se oli aika mielenkiintoinen ja hyvä näkökulma. Mä jaan sun kanssa sen näkemyksen, että kun lapset toimii keskenään, niin se ei ole semmoista iloista kielten sekamelskaa, että joku puhuu toisen kanssa ruotsia ja sitten yhtäkkiä niin kuin toinen vastaa suomeksi. Esimerkiksi kun mä oon asunut Vaasassa, niin aikuiset voi sillä tavalla, kun siinä on 4 ringissä, niin puhutaan, vaihdetaan ruotsista suomeen ja näin päin pois, mutta lapset valitsee kieltämättä sitten sen jonkun linjan, että tällä mennään nyt sitten. Ja se voi olla, että sitä kautta se ei niin kuin tuo sitä toimivuutta, mutta kun ollaan harrastukset, se on jatkuva se tilanne, niin niitähän syntyy niitä luontaisia tilanteita tietysti paremmin, mutta esimerkiksi jossain koulun pihalla, niin mitä mieltä panelistit on sitten tästä? Tämä oli aika mielenkiintoinen näkemys. Ole hyvä. Niin varmasti se pitäisi opetussisällössä huomioida ja mä näkisin, että meillä olisi mahdollisuus myös ihan siis sillä suomenkielisellä alueella, missä mä asun, kehittää koulujen vetovoimaa sillä, että lähdettäisiin siitä, että meidän koulussa me opetetaan biologiaa ala-asteella ruotsin kielellä. Kyllä ne sen sanat hevonen ja sika ja siili oppivat sitten suomen kielelläkin, mutta se olisi semmoinen luonteva tapa päästä kiinni tähän toiseen kieleen ja sama juttu harrastuksessa. Siis kyllä suomenkielinen tyttö tai poika kannattaa varmasti pistää ratsastamaan ruotsin kielellä, että hevosen selässä pysytään ja sitä oppii niin kuin yllättävän paljon uusia sanoja sitten ensimmäisen kerran pudottua. Niin toisaalta kun tässä nyt taas mennään siihen, että se ruotsin kieli on ehdoton toinen kieli, kun täytyisi lähteä siitä, että meillä on tilanne se, että kun meillä on tutkimus tänä vuoden aikana paljastettu, meillä on paljon nuoria, jotka peruskoulun jälkeen eivät kunnolla hallitse suomea. Se on totuus. Meillä on 100 000 nuorta, jotka peruskoulun jälkeen eivät ole saaneet mitään koulutusta. Niistä sitten, kun mennään syvälle, niin 40 000 nuorta sellaista, joilla ei ole työtä eikä ole toisen asteen koulutusta. Ja tämä määrä lisääntyy jatkuvasti. Meillä on suurin osa ikäluokasta pystyvät opiskelemaan kieltä. Nyt jos puhutaan nimenomaan tästä erittäin suuresta ongelmasta meidän yhteiskunnassa ja se paisuu, niin kyllä meidän täytyisi lähteä myöskin ottamaan huomioon se, että tämä ryhmä ei pysty opiskelemaan kunnolla äidinkieltä. Valitaan sitten, mä valitsisin sen englannin, koska niille annettaisiin edes jonkinlainen kansainvälinen pulssi kielenä. Meillä tulee maahanmuuttajia ja ne liikkuvat maailmalla. Se on ainoa sellainen kieli, jolla ne saavat jonkinlaisen kontaktin sitten vieraisiin kulttuureihin. Ja se on se pakko. Ja näille onnettomille tarjotaan läpi koulutuksen jotakin tarttumaa pintaa elämään, kun vanhemmat koti, isovanhemmat, siellä ei ole minkäänlaista kontaktia. Ja ongelma on se, Kokkolassa kertoi varhaiskasvatuksen parissa työskentelevä, että kun he ottavat tällaisesta nuoresta kopin, heillä on ohjelma, jonka he siirtäisivät sen peruskoulun puolelle, niin siellä ei enää tätä koppia otetakaan vastaan. Eli se niin kuin katkeaa se nivelkohta. Peruskoulun opetussuunnitelma hoitaa tavallansa sitä hommaa. Ja tämä nuori on täysin heitteillä, kun se on kerran saatu kiinni. Ja mä näkisin vielä niin, että kun puhutaan tästä innovaatiosta, niin eilen puhuttiin 50-vuotiaista. Ei niitä kovasti voida saada innovaatiohenkisiksi.
kyllä meidän täytyy tulevaisuutta, jos me puhumme kokoomus on tulevaisuuden puolella, lähteä siitä, että annetaan niitä pulsseja ikäluokkaa aivan nuoresta lähtien. Ja jos siellä saattaa olla ihan fiksuja kavereita, tyttöjä, poikia, joilla ei kerta kaikkiaan ole mahdollisuuksia opetella kahta vierasta kieltä, niin annetaan niille sellaista tarttuvaa pintaa, jossa ne ovat henkisesti kasvamaan, pääsemään johonkin kiinni ja sitten saattavat olla innovatiivisia omilla aloillaan yhteiskunnassa. Tämä on se, mitä pitäisi kyllä miettiä. No niin, meidän aikataulu etenee siihen malliin, että kohta on muutama vielä vetäjän kysymys, mutta ennen sitä niin yleisöpuheenvuoro ja sitten vielä saatte semmoiset loppupuheenvuorot, jossa tiivistätte vielä näitä näkemyksiä, mutta ole hyvä. Niin herra puheenjohtaja, nyt kun on käynyt ilmi, että kokoomus on innovatiivinen ja tulevaisuuden puolue, niin nyt vaadittaisiin valtakunnan politiikan tasolla sitä apua, millä tätä kaksikielisyyttä ja monikielisyyttä edistettäisiin. Me Raaseporissa odotamme kielipitkänä, että kokoomus auttaa tässä asiassa. Se oli aika vahva viesti kokoomuksen päättäjille. Tässä puhuttiin tästä pakkoruotsi-asiasta, sitä sivuttiin, niin vielä kun kamera kääntyy tuonne paneelisteihin, niin käsi ylös, kuka kannattaa pakkoruotsia, siis panelisteista. Eli kaikki on sitä mieltä, että kaksi pakollista kieltä peruskoulussa vapaa-valintaisesti. Joo, eikö näin ole? Joo, ja lyhyt kommentti. Niin, siis niin kuin sanottu, jos ruotsin kielen opettelu olisi vapaaehtoista, niin mä pakottaisin kyllä lapseni opettelemaan ruotsia. Mä pidän sitä itse tärkeänä, mutta toisaalta jos me asuttaisiin toisessa osassa Suomea, niin mä yrittäisin vahvasti esimerkiksi Itä-Suomessa ohjata lapseni opettelemaan venäjän kielen, koska sillä voisi olla heille niin kuin käytännössä enemmän hyötyä. Valtion pitäisi säädellä tällaista asiaa nykyistä huomattavasti vähemmän. Meillä on, nämä on juuri niitä asioita, mitä me tavalliset isät ja äidit kasvatuslautakunnassa mielellämme päätettäisiin. Nämä on paljon lähempänä meitä kuin koulupiirin jaot, koulukuljetusten kilpailuttaminen ja joskus kuntaliitoksetkaan. Näiden takia mä oon politiikassa. Näin varmasti se on, että myös semmoinen omakohtainen tuntemus siitä, että kielitaito on hyödyllinen. Itselle konkretisoitui lukiopoikana, kun innostuttiin. Mä kotosin sitä Pohjanmaalta suomenkieliseen ja ruotsinkieliseen Pohjanmaan rajaseuduilta Kortesjärveltä. Ja päätettiin sitten lukioaikana, että ruvetaan käymään tansseissa siinä Lillbyn puolella. Ja sitten huomattiin, että täällähän on paljon mukavampi toimia, kun osaa jonkin verran ruotsia, joka motivoi kyllä sitten ihan vapaaehtoisesti oppimaan tämmöistä perus-smalltalkia. Sä sanoit, että sä siellä työreissulla kaipasit sitä nimenomaan, että työasiat pysty hoitamaan, mutta olisi kiva niin vitsailla ja tämmöistä muuta toimintaa, niin me havaittiin, että se on hassumpaa, että ruotsia jonkin verran osaa, että se, joka kohtuullisesti osaa, niin tuntuu, että oli ihan mukavasti kysyntää, mutta siitä ei sen enempää tässä yhteydessä. Viimeinen iso kysymys panelisteille, jota vastauksia odottaa, ei enempää eikä vähempää, Suomen kansa. Eli jokainen semmoisella tiivistetyllä näkemyksellä kaksikielisen Suomen tulevaisuus. Lähdetään tästä Samulista perkaamaan tätä asiaa. Meillä on niin toimiva koulutusjärjestelmä, että mä uskon, että me opitaan paremmin kuin useimmat muut opettamaan lapsillemme vieraita kieliä. Ja siinä on meidän kilpailukyvyn mahdollisuus. Ja ei me saada lapsille paremmin matemaatikoita kuin intialaiset tai muuta. Mutta tämmöinen niin kuin sosiaalinen osaaminen, ymmärtäminen ja kielet, siihen tämä meidän pedagoginen osaaminen sopii oikein hyvin. Kiitos. Yrjä. Olen sitä mieltä, että vapaaehtoisuudella saavutetaan hyviä tuloksia myöskin ruotsin kielen osalta. Ja kyllä me tarvitsemme kieliä, mutta en välttämättä kaikilta edellyttäisi kahta kieltä peruskoulussa, koska se on eräille opiskelijoista liian vaikea. Sen sijaan kyllä me tarvitsemme myöskin matemaattis-luonnontieteellisiä taitoja. Ei pidä unohtaa, että se on hyvin tärkeä osa tulevaisuutta. Me saatamme tarvita sitä paljon enemmän kuin olemme tähän saakka tarvinneetkaan. Että koko tämä tarve pitäisi eduskunnan kartoittaa, mitä taitoja peruskoulussa pitää antaa niin, että nuoret pystyvät selviytymään tulevaisuuden haasteista. Ossi. Minä uskon, että Suomi on kaksikielinen maa vielä tulevaisuudessa. Ja mä uskon, että tulevaisuudessa, kun me ollaan rohkeita ja tehdään kunnolla tämä Suomi-uudistus,
niin meidän kansallisiin kielet on parannut. Ja miettikääpä semmoinen asia, että mikä olisi meille kansakunnan kokonaistalouden kannalta etu, jos meillä 15% suomalaisista puhuisi sujuvaa kiinan kieltä. Hyvä. Kiitos. Ja sitten täältä vielä kommentteja, pari kappaletta, ja sen jälkeen nivotaan tämä rakentava, mielenkiintoinen tilaisuus yhteen. Joo, kiitos vaan Jyri Tiimonen Espoosta. Semmoisen haasteen haluaisin esittää panelisteille ja muillekin, mitä täällä on oman kokemuksen pohjalta, että mielestäni peruskoulun suorittaminen omalla äidinkielellä on loppujen lopuksi yliarvostettua. Et se on tarpeetonta oman äidinkielen hallitsemisen kannalta, ja siinä mielessä voisi olla hyödyllistä, jos pystyisi pistämään omat lapsensa toisenkieliseen kouluun. Esimerkiksi suomenkieliset vanhemmat pystyisivät pistämään lapsensa ruotsinkieliseen kouluun. Olen itse käynyt englanninkielistä kouluun 8. luokkaan saakka, ja ensimmäistä kertaa, kun kävin äidinkielen suomen kielellä jotenkin opintoa koulussa, niin se oli vasta 8. luokalla tosiaan. Ja ei sillä ole mitään merkittävää vaikutusta siihen omaan äidinkielen osaamiseen. Ja mielestäni tämmöinenkin olisi ihan hyvin harkittava asia, että miksi ei voitaisiin tämmöistä hyödyntää. Joo, hyvä näkökulma, joka tässä panelisteilla tulikin sillä tavalla jo esille. Ole hyvä. Joo, Jani Luotoja Helsingistä. Helsingissä on jo kiinankielistä koulutusta Tarvan peruskoulussa. Meilahden yläaste tarjoaa siellä kiinankielistä opetusta. Se on muistaakseni tehty jopa yhteydessä Kiinan valtion kanssa. Ainakin suurlähetystön kanssa ollaan. Et siellä on yksi tai kaksi luokkaa jokaiselta vuosikurssilta, jos näin voi sanoa, niin opiskelee kiinan kieltä siellä. Et siellä on useita kiinalaisrakentajia. Helsingissä kaikki kiinan kielen opiskelu on jo peruskoulupalvelu erittäin hyvässä käytössä. Hyvä, kiitoksia. Todettiin, että kansainvälisyys on tärkeää, kielitaito on tärkeää. Kaksikielisellä Suomella on tulevaisuutta. Ehkä vielä yhteenvetona nähdään tärkeäksi se luonteva kanssakäyminen ja sitä kautta tuleva positiivinen vaikutus. Ja varmasti kaikkien näkemys on se, että suomenkielinen ja ruotsinkielinen Suomi kuuluu hyvin vahvasti meidän kulttuuriperintöön, ja me olemme kaikki siitä riippumatta omista kieliryhmistä, me olemme kaikki niin kuin yhteisesti ylpeitä tästä omasta maastamme ja siitä, miten se on rakentunut vuosisatojen varrella sellaiseksi kuin se nyt tällä hetkellä on. Hyvät ystävät, kiitos tästä hetkestä. Me jatkamme vielä tämän päivän aikana tätä kuntavaaliteemaa. Täällä pyörii seminaareja eri paikoissa, ja sitten tuolla taitaa saada kuntavaaliehdokkaat vielä briefingiäkin erilaisiin esiintymistaitoihin, jotta tämäkin viesti, joka täällä panelisteilta tuli tavattoman sujuvasti, niin se vielä jalostuu sitten tuolla markkinoilla ja kojuilla sitten vielä selkokielisemmäksi, kun teiltä varmasti kieliinkin liittyviä asioita kysytään. Kiitän teitä ja toivon, että olette minunkin yhteydessä sitten, jos näihin asioihin liittyen on jotakin eteenpäin vietävää eduskuntaryhmässä ja puoluejohdossa. Oma ammattitaustanihan on ennen kansanedustajaksi tulla tuonut palveluksessa Pohjanmaalla opetusalan tehtävissä, hallintotehtävissä, ja siltä osin niin tähän koulujärjestelmän kuviot on työn kautta tutuksi. Kiitos teille ja oikein hyvää risteilyn jatkoa.